Terve! Tämän esityksen aiheena on parempaa yhteistyötä yhdistysten kesken. Olipa kyseessä paikallisyhdistykset tai isommat organisaatiot. Ja mie on Kalle Ristikartana 15 vuoden ajan kansalaistoimintaa tehnyt yhteisöpedagogi, kansalaistoiminnan ja nuorisotyön ammattilainen. Ja jos on jotain sen 15 vuoden aikana oppinut, niin sen, että yhteistyö kannattaa aina. Olisi sitten naapuriyhdistysten välistä tai toiselta puolelta Suomeen löytyneen kumppanin kanssa. Tai vaikka kansainvälisestikin. Yhteistyöstä löytyy paljon hyvää. Mikä ei todellakaan tarkoita, että se yhteistyö olisi aina ruusuilutanssia vailla ongelmia. Ei todellakaan. Mutta useimmiten yhteistyö kuitenkin on helpompaa kuin ennalta ajatellaan. Varsinkin, jos ja kun yhteistyötä tekee saman järjestön sisällä. Yhteinen tavoite ja yhteiset kokemukset yhdistävät ja toimivat öljynä yhteistyön koneistossa. Jokainen yhteistyö on omanlaistaan, mutta jokaisen yhteistyöhön liittyy samanlaisia piirteitä. Ensinnäkin yhteistyössä on samankaltaisia vaiheita, ja niitä löytyy tästä seuraavalta dialta. Tällä dialla esitelty prosessi on sellainen ideaalitapaus. Näin, jos kaikki menee hyvin ja homma osataan hoitaa, niin se kuvio menee. Ihan ensimmäisenä on idea. Ja sehän voi syntyä esimerkiksi laivaristeilyllä yhdistystoimijoiden kesken tai kadulla tavatessa. Syntyy joku idea, että hei, järjestetäänpä tapahtuma. Tehdään se yhdessä. Tutustutaan. Tavallisesti idea on syntynyt kahden ihmisen kesken. Ja jotta se tapahtuma tai mikä tahansa se yhteistyön ajatus onkaan, niin voisi toteutua, niin useimmiten tarvitaan enemmän ihmisiä. Ja vaikka se olisi vain niiden kahden ihmisen oma projekti, niin useimmiten heidänkin tarvitsee tutustua keskenään toisiinsa. Tutustumisessa tärkeintä on se, että opitaan luottaa toiseen ja tunnetaan, että on turvallista tehdä yhteistyötä tämän porukan kanssa. Ja sen vuoksi tutustuminen on tärkeää. Okei, meillä on se alkuperäinen idea, ollaan vähän tutustuttu. Jotta siitä tapahtumasta tai yhteistyömuodosta tulisi jotain, niin tarvitaan lisää ideoita. Se ei ihan riitä, että ajatellaan, että mepä järjestetään kesätapahtuma. Pitää miettiä myös, että mitä me siellä tapahtumassa tehdään, ketkä sinne osallistuu, mikä on kohderyhmä, mitä kaikkia yksittäisiä toimintamuotoja siellä sisällä tulee olemaan, mitä kaikkea materiaaleja me tarvitaan. Ideoidaan, käydään läpi, että mitä kaikkea voitaisiin tehdä. Ja ideointivaiheessa tärkeää on se, että ei ole hirveästi rajoja. Pääasia on se, että suoletaan niitä ideoita paljon, koska sitten seuraavassa vaiheessa päätöksiä, niin siinä ruvetaan karsimaan. Tehdään ne päätökset, että mitä me tehdään, missä tehdään, kuka tekee, milloin tekee, kenelle tehdään. Karsitaan siitä ideavarastosta ne asiat, mitä me tällä kertaa tullaan hyödyntää ja käyttää. No sitten sen jälkeen päästään tekemään se tapahtuma, toiminta, yhteistyökuvio, mitä ollaan suunniteltu. Ja lopuksi on tärkeää, että arvioidaan ja tehdään ne muutkin jälkityöt. Jotta sitten seuraavalla kerralla osataan tehdä asiat taas vähän paremmin. Kuten sanottu, yhteistyö ei ole pelkästään ruusuvatanssia. Sieltä löytyy erilaisia sudenkuoppia, joita voi kohdata yhteistyössä kuin yhteistyössä. Yksi semmoinen usein hirmu helposti tehty, tai ainakin mulle se on hyvin ominaista, on se, että kun mä saan idean, niin mä rupean heti toteuttaa sitä. En mieti yhtään, en ideoi, en tutustu, vaan suoraan tekemään suinpäin toimintaan. Ja usein siitä ei tule kovin hyvää jälkeä. On parempi vähäksi aikaa pysähtyä, miettiä suunnitella kunnolla, ennen kuin lähtee toimintaa tekemään. Toisaalta myös se toinen vaihtoehto, että me suunnitellaan ja ideoidaan ja palaverataan loputtomiin, niin se on yhtä lailla huono idea. Mielellään se prosessi toimii aika silleen jouhevasti, kaikki ne vaiheet muistaen, idea, tutustuminen, ideointi, päätösten teko, toiminta, arviointi. Ei liian vähän, ei liikaa, vaan silleen sopivasti kaikkea. Sitten on tärkeää se, että on yhteinen tavoite. Että ei käy niin kuin tässä dialla näkyy, että yhdistys A suuntaa yhteen suuntaan ja yhdistys B suuntaa toiseen suuntaan, vaan tehkää töitä sen eteen, että teillä on yhteinen suunta selvillä, tiedätte mitä te olette tekemässä, mihin suuntaan te olette kulkemassa. Ja sitten viimeinen kuva tuossa alakulmassa, olkaa rohkeita myös tarvittaessa palaamaan taaksepäin siinä prosessissa. Jos teistä tuntuu siinä vaiheessa, että päätöksiä olette tekemässä, että okei, ei meillä nyt ollutkaan, ei nämä olekaan ihan riittävän hyviä nämä ideat, niin ideoikaa. Jos teille tulee luottamuspula yhteistyökumppania kohtaan, niin tutustukaa siihen yhteistyökumppaniin paremmin. Palatkaa tarvittaessa taaksepäin, mutta älkää kuitenkaan ihan liikaa. Joo, okei, tässä oli tästä prosessista. Toinen asia,
mikä yhteistyössä on tärkeää tietää, niin on erilaiset roolit ja roolitukset. Ja niistä seuraavalla dialla. Kun me lähdetään tekemään yhteistyötä tai mitä tahansa toimintaa, niin meillä on paljon erilaisia rooleja, mitä ihmiset ottaa siinä toiminnassa. Siellä on yhteistyön vetäjä tai vetäjät, riippuen vähän yhteistyökuviosta, jotka on pistänyt sen käyntiin tämän toiminnan ja jotka vie sitä eteenpäin. Ne on niitä tulisieluja, joita muut seuraa tässä toiminnassa. No vetäjät yksin harvemmin riittää, kun puhutaan esimerkiksi jostain kevät-kesä-syystapahtumasta, niin sinne tarvitaan helposti 10, 15, 20 ihmistä aika pieneenkin tapahtumaan. Ja tarvitaan niitä tekijöitä, jotka on siellä järjestämässä kahvitarjoilut, jotka pitää niitä toimintarasteja pystyssä siellä. Okei. Näiden lisäksi tarvitaan tietysti osallistujat. On hyvä, että on erilaisia kumppaneita, jotka tulee vaan sinne tapahtumaan, tai jotka tavalla tai toisella on siinä mukana siinä kuulostelemassa. Usein tarvitaan asiantuntijoita, jotka tietää jostain tietystä asiasta. Esimerkiksi perinteisesti tiedän aika monessa tapahtumassa on joku asiantuntijaluento esimerkiksi. Ja sitten tarvitaan niitä sivustaseuraajiakin. He nyt ei kuulosta hirmu olennaiselta porukalta, mutta on tärkeää, että muut toimijat kentällä tietää, että mitä kaikkea te olette tekemässä, jotta he saa siitä omia ideoitaan, niin sitten myöhemmin te voitte olla heille sivustaseuraajia ja saada siitä toiminnasta jotain itsellenne. Ja sitten tuolla vielä tuo sillanrakentaja, tärkeä porukka. He saattaa olla ne henkilöt, jotka on sen itse asiassa ihan alun perin sen yhteistyöidean keksineet. Ne ihmiset, jotka suuntaa teidän yhdistyksestä ulospäin, katselee, että mitä kaikkea ympärillä tapahtuu ja pongaa sieltä uusia ideoita siihen toimintaan. Ja se on ihan riittävä rooli heille. Se, että he tuo uusia ideoita, uusia ajatuksia, uusia yhteistyökumppaneita teille ideoina. Toki he voi myös siirtyä siitä suoraan sulavasti siihen vetäjän rooliin. Mutta joo, pääasia se, että ymmärrätte, että on monenlaista ihmistä mukana tässä toiminnassa. Ihan tehdään miten pientä yhteistyötä tai suurta yhteistyötä tahansa. Okei. Toimijakseen roolitukset tarvitsee taakseen toimivat pelisäännöt. Ja siihen joitain vinkkejä seuraavassa diassa. Kun lähdetään tekemään yhteistyötä, niin on tärkeää huomioida se, että yhteistyö on yhteistyötä vain, jos osapuolet tekevät oman osuutensa. Se, että teillä naapuripaikallisyhdistykset lähtee tekemään yhteistyötä keskenään, ja sitten toinen niistä yhdistyksistä, sieltä ei tule ketään toimijaa kokouksiin, niin onko se yhteistyötä siinä vaiheessa? No mun mielestä ei. Tärkeintä on se, että jos te teette yhteistyössä naapuriyhdistyksen kanssa, niin molemmista osallistuu väkeä. Koska, ja tämä on ihan tärkeää huomata, kun antaa, niin myös saa. Kun te annatte siihen yhteiseen ponnistukseen oman panoksenne, niin te saatte sieltä myös sitten toiselta yhdistykseltä apua ja tukea. Siihen yhdessä teette isomman, paremman tapahtuman tai jonkun muun yhteisponnistuksen. Vähänkin tärkeimmistä asioista, erityisesti talousasioista, on hyvä sopia kirjallisesti. Niin ei tuossa myöhemmin riitaa niistä. Ei tarvitse miettiä, että mitä me silloin sovittiinkaan puoli vuotta sitten, kun tästä ruvettiin ensimmäistä kertaa puhumaan. Kun se on mustaa valkoisella, niin te voitte aina tarkistaa sen sieltä. Yhteistyön osallistuvien vallan ja vastuurajat on hyvä sopia selkeiksi. Se, että tiedätte, edellisessä diassa oli niitä eri rooleja. Siellä on ne vetäjät esimerkiksi. Mitä kaikkea vetäjät saa sopia keskenään siitä, että mitä me ollaan tekemässä ja mistä asioista heidän pitää puhua esimerkiksi yhdistysten hallitusten kanssa? Tai mitä tekijät saa tehdä niiden vetäjien alla itsenäisesti ja mistä asioista heidän pitää keskustella niiden vetäjien tai yhdistyksen hallituksen kanssa? Kuka tekee, mitä saa tehdä ja missä kohtaa on hyvä puhua isomman porukan kanssa? Paljon helpompaa etu. Sitten niin isoja ristiriitoja vastaan. Ja hyvin olennaista. Mieluummin liikaa viestintää kuin liian vähän. Ja jos jotain ei ymmärretä, niin kysykää. Aivan liian usein oletetaan ja ajatellaan, että no kyllähän näin nyt tietää. Mutta erityisesti silloin, kun meillä on kaksi yhdistystä tekemässä, molemmissa on oma kulttuurinsa ja tietyt semmoiset asiat, mistä ajatellaan, että nämä on ihan itsestäänselvyyksiä, niin ei välttämättä sille naapurille olekaan niin kovin itsestäänselviä. Ja silloin tarvitsee kysyä, ja silloin teidän tarvitsee viestejä ja tarkistaa, että hei, onko tämä nyt varmasti näin, ollaanko me ymmärretty, että nämä kuviot toimii näin.
Okei. Käytännössä yksi tärkeä yhteistyömuoto on yhteistyöpalaverit. Ja niistä vielä muutama asia. Kun teillä on palaveri, niin on tosi tärkeää, että sillä palaverilla ja kaikilla niillä ihmisillä, jotka siihen palaveriin osallistuu, niin heillä on joku tarkoitus olla siellä paikalla. On tosi tylsää istua palaverissa, jossa ei ole minkäännäköistä juonta, ei päätä eikä häntää. On tärkeää myös huomata, että palavereja on erilaisia. Mulle kaksi pääluokkaa on suunnittelupalaverit tai ideointipalaverit ja päätöspalaverit. Suunnittelu-ideointipalavereissa idea on suunnitella, ideoida, miettiä, mitä kaikkea olisi mahdollista tehdä. Ja sitten päätöspalaverissa päätetään. Ja semmoinen selkeä välinen ero näissä on se, että suunnittelupalaverissa ei oikeastaan ole semmoista ihannemittaa, mutta päätöspalaverissa taas on. Se on mielellään tapahtuu alle 2 tunnissa ja se on hyvin valmisteltu. Ja ylipäätänsä ennakkovalmistelut on onnistuneen palaverin A ja O. Kattokaa, että teillä on hyvin suunniteltu asialista. Kattokaa, että se tila on toimiva ja siellä on hyvä tarjoulu olemassa. Kattokaa, että tekniikka pelaa. Datatykki toimii ja puhelimet on auki niillä henkilöillä, jotka tarvitsee saada kiinni. Ja kaikilla muilla kiinni tietysti. On myös tärkeää huomata palavereita järjestäessä, mikä on puheenjohtajan rooli. Puheenjohtajan fasilitaattori, se öljy siellä rattaissa, että se palaveri tulee ja toimii oikein. Ja puheenjohtaja on delegoija. Hyvän palaverin päättäjäksi puheenjohtaja on läsnäolijoista se, jolla ei ole mitään tekemistä, koska hän on hoitanut sen työnsä siinä palaverissa. Ja kaikki muut hoitaa työt sitten sen jälkeen. Ei niin, että puheenjohtaja on se nakkikone, joka loppuviimeksi hoitaa kaikki nämä hommat. Eli puheenjohtaja on fasilitaattori ja delegoija. Öljy rattaissa ja ihminen, joka pistää, auttaa kaikki muut ottamaan ne pestit hoitaakseen. Hyvässä palaverissa muistetaan myös KISS-sääntö, keep it short and simple, tai keep it short and sexy. Eli pitäkää asiat lyhyinä ja yksinkertaisina, tai lyhyinä ja seksikkäinä. Ei mitään pitkiä maratonpuheenvuoroja. Ja kun palaveri on ohi, niin siitä työt vasta alkaa. Palaveri, jonka jälkeen ei tehdä mitään, on täysin turha palaveri. Idea on se, että siellä sovitaan asiat, mitä me ruvetaan tekemään, ja sen jälkeen toteutetaan nämä asiat. Niin ei tarvitse palaverata samasta asiasta toistamiseen. Lopuksi vielä, jos tästä webinaarista ette mitään muuta muista, niin muistakaa edes nämä. Yhteistyön 3 kovaa. Yhteistyö toimii, kun teillä on yhteinen tavoite, kun te luotatte toisiinne, yhteistyökumppaneihinne ja kun kaikki sitoutuu siihen, mitä ollaan tekemässä. Muistakaa nämä. Yhteinen tavoite, luottamus, sitoutuminen. Kiitos! Ja jos teillä on jotain, mitä haluatte tarkentaa, kysyä tai muuta, niin tässä on mun yhteystiedot. Olkaa yhteyksissä, mä hirmu mielelläni vastaan kaikenlaisiin kysymyksiin. Ja kiitos, hauskaa päivänjatkoa.